sanoi, että tuota, rallit on loppu ja kisat on loppu ja tälle talavelle, mutta tässähän tulikin vielä sitten yksi kilpailu tähän naapuripitäjään, voisi sanoa Kannukseen, semmoinen pienimuotoinen sprinttikilpailu, niin nythän tässä sitten ollaan menossa sinne. Maria tulee toisella autolla ja mä menen toisella ja minä ajan tuolla omalla valakosella ja Maria ajaa harmaalla autolla. No, koko viikkohan on ollut sitten tietenkin hienot kelit ja auringonpaistetta, mutta nyt sitten justi on, saanko mä käännettyä, tämän näköistä keliä on nyt sitten, joka muuttuu vielä vesisateeksi. Tässä 3-4 tunnin päästä, niin olisi nyt ollut semmonen oikea aurinkokeli vielä, olisi ollut mukava. Kannuksen Poleen harjulle, siellähän sitä on kuljettu vuosikauet ja 1,3 kilometriä pitkä rata ajetaan 3 kertaa ja 2 parhaasta kierrosajasta otetaan sitten yhteistulos ja siinä on niinku aika, että semmoinen siellä on vissiin suunnitelma. Käydäänpäs katsoa. Ralliautot on ollut tuota niin viikon tuolla kärryjen päällä. No, Suomussalamella on siihen sammutettu. Nyt soi puheen. Lähettiin vielä kerran. Mä sanoin jo tälle kameralle aikaisemmin, että ei ollut viime viikon lopun jälkeen mitään enää, että harmiteltiin vaan. Eiköhän tullut vielä Poleelle kilpailu? Ei ole Poleella oltu tälle talavia, eikä täällä ollut paljon muukkaa. Ja justiin Petteri jutut, että ei tuota rataakaan ole jääjytetty tälle talavia ollut. Joo. Nythän se näkee, miten kestää sitä. Niin. Voihan se olla, että jos se menee. No ei tässä nyt hirveästi näitä kisailijoita, että voihan se olla, että se kestääkin. Mm. Että onko 1 vai 2 kierrosta sitten? Niin, no 3:sta ne puhuu alunperin, mutta tuota, niinpä, kuinka joo. Sitten menneet? Niin, että miten kestää, kun kuitenkin piikeillä ajetaan. Niin. Täällä on meillä tämmönen temaaritiimi, siellä on se meidän vanhus ja nykyään pari pyttyä enempi siellä. Ja nämä on tosiaan Suomussalamen jäljellä. Joo, niin joo. Sen verran katsottiin, että bensaa on, että justiin pääsee. Eikä meidän öljyt kohta. Ei meillä kyllä öljyä mukana. On lähetty. No Ramsitissa on vähän jotakin kastrolla. Eiköhän siellä ole. Niin. No keli vähän parani. Kyllähän tämä nyt ei avantuu räntää. Joo, täällä aina tuulee sen verran, niin kyllä se aina selkiää vähän paremmin täällä ylhäällä. Niin joo. Totta. Luukaapa. Ehkä tämä ei mene mihinkään liveen. Vähän tulee juttu. Luukaapa. Mä kaupunkin kuvannut mulla taskussa. Jos tämä nyt lähti päälle, niin kuvataan ihmeensä silmään mulukuvasta vaikka. Tosiaan kello tulee kohta 4:30. Ja lähdetään tuonne tiedonantoon, niin sitten se leviää, että miten ajetaan. Lappu on liimattu ja oikean puolen takalasiin, niin sitten siitä näkee ajanottaja sen. Ja tuolla E28 on ajettu ennen vanhaan täällä. Meikäläinenkin ajanut vaar 6 kilpailuja ja se on sitten myyty hyvään kotiin tuolla Teemulla. Ja Teemo on vaihtanut siihen tekniikkaan vähän tuonne keulille moottoria, isompaa moottoria, niin katsotaanpa miten se liittyy. Joo, tulin tänne niin sanotusti lähtölaatalle odottelemaan, koska käskettiin tulla tänne töröttelemaan
Eipä se mitään. Lumisade rupes yltymään. Ja tuota niin niin. Niin niin. Mielenkiintoinen ja hauska keli, mutta sitähän tänne tultiin pitää hauskaa rennosti. Vaatimuksena oli tosiaan niskatuki, kypärä ja tuota niin niin tuolla. Joo, ei kai siinä. Jännää. Ja maaliin. Ja sitten Sami saa tuosta varmaan kohta lähtöluvan. Thank you.
On. Ja keulasakin. Mä vähän otin haukkosia, mutta onneksi oli pehmiä penkka. Joo. Oli kivaa. Paavolan Raiman kanssa katsottiin tuollakin haukkas vähän keula. Vähän. Onneksi siellä ei ollut mitään kovaa. Ei ollut kärsivä. Tää ei pysy nyt tuolla, ai tää on nyt taas päällä. Niin, tää lähti jarrutuksessa jossain vastuun. Joo, se pitää aloittaa se teippi. Ja sitten kun sitä ei saa tuosta pois kaukeen. Joo. Joo, pitää aloittaa vaikka se pistokes kovalle kerralla. Niin jo. Niin silloin se estää tämän. Tuossa vaan oli taas säätyä, kun siinä tuli kuutosnumero, kato tavallaan myöhässä siihen, niin mä joutuin joottelemaan sitten sen. Niin. Ja sitten se olikin penkas. Mutta ensimmäiset kierrokset ollaan kierretty. Oh. Lähetäänkö nyt syömään matkaa? Lähetään. Aja, saa mennä. Joo. Jirka näyttää. Onko yhtä iloiset ilmeet? Yhtä oikeasta pää sitä, että hyökkääpä. Joo. Se on heti hankeempaa. Niin, no. Haluatko itse nähdä tuhot vai istutko kyytis? Ammota vaan. Tää on joku maapatteri ollut vielä tuossa. Kokeile Jirka heti nykäistä suoraan se. Hyvä. Se on orkkispuskuri, se kestää. No ei kestä nämä. Sammutetaanpa flekti. Muovipuskurit ei kestä, mutta orkkispuskuri kestää.
Vaikka ei ole niin nätti, mutta se kestää. Jaa, kun tuli takaa. Joo. Se on pakosarjan puolella, niin se on valmiiksi lämmin se puskuri. Joo. Että vaan nyt kaivaa tosiaan ne lumeet sieltä pois, niin ne ei mene johonkin remmin väliin jää. Joo. Vaan syytää niin paljon kuin... Tätä ristipää, niin saa tämän tyhjennettyä tästä. Mä käyn hakemassa. Paraniko aika? Ei. Mä kuitenkin otin 2 sekuntia pois, mutta... Joo. Mutta äsken sanoin Kuraselle, että... 2 minuuttia lisää. Niin, joo. Pääsitkö sä itse pois? Enkä, kun heti, että koko auto oli siellä penkassa. Joo. No ei mihinkään se lähtenyt. Sitten oottelin, kun raktori tuli ja sitten se hinaasi. Mä olin jo sittenkin epätoivoinen vielä, että ei tämä vieläkään lähde sitä. Vaan pakki päälle anna mennä. Joo, joo. Aivan, siis se on koko pohja varmaan puistettu nyt sitten. Siellä näkyy jäljet, jos ensi kerran vielä päästä. Mä varmaan nyt sanon vähän väärin, kun mä rupesin sanoa, että parempi pito oli nyt, mutta ei se vissi sitten ollutkaan. Oli se, oli mutta se. Siksi se vähän heti lähtikin katsomaan, että no onpa hyvää pitoa. Ja... Joo, no mulla parani 2 sekuntia, ja, mutta kun vähän joka mutkassa tavallaan olisi parannettavaa, niin jos se viimeisellä... Eikö sä osaa tuota rattaa? Menit hyvin nyt tuon kurvin tuon. Joo, vähän kun maltto sitä, joo. Niin... Joo, ja tuossa nyt ehkä olisi ollut tuossa ässetä vähän kurvin. Joo, vaan. Kato nyt vaan, tää on tehnyt kesäksi nämä. Niin, mä että mihin... Pakasteesta. Niin, tai sitten tuonne niin semmoisten puhijöön sekaan. Niin. Kun mä tykkään lumeesta, niin mä pääsin taas tää nyt taas. Pitäis olla asunto-autolle ja pakkaseen laittaa. Joo, eipä se mitään. Ota mä väännän sen. Pitää vähän löysyttää, niin se ei haju.
Meni sammaan perheessä. Paikallinen ravitsemusliike on sponsorinut tätä touhua, niin sitä sitten saa käyttää varoen. Ai että! Kyllä tekee hyvää. Jarru Kliineri. Tuollahan pärjää kymppiuutisiin asti. Etuvet on varmaan se saa ykkösenä, siellä oli ikään kuin penkillä. Aika ja etuve on ykkönen, Eerikki Salmela, 5.09.70. Kakkoseksi annetti Petteri Mehtälä, 5.18.85. Hyvää! Työkaluja, mitä tapsit tuolteasti, kun se peukeltti muutaan vuokka. Saatottakaa sitä sisäisesti ja ulkoista. No sen takia, kun se peukeltti vuotaa niin paljon öljyä. Aijaa! Se on pösöperäällinen. Verrallikin kileipä. Kolmoseksi tuli Teemu Pohjola. No niin. 5.22.55. Olipa kovaa kulkuneen auto. Tuommoinen, joo. Niko Perander. Etenevällä eskortilla. Siinä on semmoinen kaunis kukkakori. Kerkesin. Jos takaveto kakkonen, niin tässä olikin sitten vähän tiukkaa. Niin, Jari Kortesmaa, 5.17.40. Sitten hyvin reippaasti puoli sekuntia jäädenä, että Toni Maukola, 5.17.40. Mikä auto? Asko. No niin. Se meni se peukeltti aika lujaa. Kuka olisi tänne ajokaa? Kumpa näinkin? Mutta niin se joka oli sitten kuka sitten kumpista ajoittaa toistakin. Teen. Eikö? Niin. Niin. Kato, niin. Älä poliisi sitä jarrua niin paljon, niin se menee vähän lujemmin. Se hiastaa vaan. Kiitos kauheasti teille kaikille. Oli mukava, kun päästiin vähän kärräähän. Toivottavasti saataisiin ensi vuonna taas järjestettyä jotain kivaa. Me kiitämme järjestäjien puolesta. Kiitos järjestäjille. Mutta vielä ketkä sai plaakinnoksi kuvaa, niin. Tämä mun vanhus ja mun tuoreempi, kaksi parasta kierrosta ja niiden yhteenlaskettu aika, niin 5.22.5 ja mulla 5.22.5. Niin. Mä etin Teemun kanssa samaan aikaan. Sulla on sitten vähän eri juttu. Sä voit sanoa, että kauanko sulla meni siellä penkas. Niin, no kannattaa laskea. Niin. Joo. Mutta oli hauskaa. Oli, tämä oli kyllä kiva päivä. Joo. Ja se, että saa kolmekin kertaa ajaa. Joo, niin kyllä sinä niin siihen rahaa 70 ja 3x2 kierrosta. Niin, kun joskus se aina jää se, kun on 2 kierrosta, joo, niin se jää vähän niin pikkuin vajaaksi. Joo, pikkuisen, että vielä voisi kokeilla sitä. Joo, aina tulee, että no siinä ja siinä niin, ne kolme. Tai sitten jos ajaa yhden kerran penkkaa, niin sitten menee se kierrosta. Niin, joka tapauksessa 3 kierrosta oli ihan hyvä. Oli. Otetaanpa laitteet ja ajellaan tämmöisenä kotiin päin, eikä... Niin.